Tervetuloa uuden podcastin pariin. Ja mistäs muusta puhutaan tällä kertaa kuin BB 2022 Suomi. Are you listening? Damn. Big Brother. Niin. Kyllä, taas on sen aika. Joo, ja mä ajattelin, että tehdään hei sillä tavalla, että tehdään tämmöinen vähän erilaisempi juttu, eli me analysoidaan näitä uusia asukkaita vain ja ainoastaan kasvokuvan ja nimen perusteella. Jännä. Niin. Ja ammatti. Ja ammatti. Niin. Eli ensimmäisenä, tuleeko sulla Miikka 29 varastomies, niin mitä mieleen? No jos niinku pitäisi kuvan perusteella nyt niinku kattoa, niin voi olla, että no, en mä tiedä, nuori kaveri, 29 alle 30, niin hän voi niin kuin ehkä pukeutumisella, en ole mikään, siis, mikään niin kuin tämmöinen muodiasiantuntija, mutta voi tuoda kyllä ihan mielenkiintoista eloa sinne, mutta tosi vaikea sanoa itse asiassa. Joo, tolleen, niin mä sanoisin, on, että semmoinen velmukaveri on tämä Miikka. Niin velmu, joo, toi on kyllä totta. Mutta sitten meillä on parturikampaaja Nabats 38V, joka on siis, olikohan se Irakin kurdi taustainen, tullut nuorena Suomeen. Joo. Ja voi olla hyvinkin värikäs kaveri. On jo luvannut tehdä jollekin uuden kampauksen, jolla on ollut syöpä ja mennyt tukka vähäksi aikaa pois. Niin. Joo, mä veikkaan, että toi hänen ammatti, niin kuin toi kampaaja, niin se voi, niin kuin, se, hänellä on jotain annettavaa tuolla, niin kuin, silleen, niin kuin muiden iloksi. Joo. Että sä pystyt, niin kuin, just niin kuin, että laitaisi vähän sun tukkaa tolleen tai jotain tällaista näin, niin hänellä on annettavaa. Joo, ja tähän on tuommoista miesmannekiinimallia ihan selkeästi. Joo, kyllä. Sitten siellä on Kirsi 25, ja hän on opiskelija, ja nuori flikka niin sanotusti, niin mitä tuosta kuvasta voi sanoa muuta kuin, että ihan nätti ja tällätti niin kuin semmoiselle niin kuin katsojalle varmasti ihan kivaa katseltavaa, mutta en osaa kyllä yhtään sanoa. Kyllä mä veikkaan, että jos luonne on yhtään ihmisellä semmoinen, että tulee muittenkaan toimeen, niin voi pärjätäkin aika pitkällä. Kyllä, juuri samaa. Sitten on 24-vuotias Diana, joka on myyjä ja malli, ja se voi tehdä aika mielenkiintoisia kuvioita myöskin sinne. Mä en tiedä, miksi mä saan semmoisen käsityksen, mutta mä luulen, että hän on ensimmäisten joukossa, joka tippuu. Okei, selvä. Mitäs sä Marko 34 nuorten ohjaajasta tuumaat? Tästä tulee jotenkin mieleen tästä Markosta se viime kaudella oleva se, ketäs hitto sen nimi oli, se ketä oli se maanviljelijä tai joku tämmönen. Ah, okei, okay, joo. Mä en muista hänen nimeä. Vaikka se metsäkonekaveri? Ei se. Voi hitsi, mikä blackoutti. Toi hymy, siis mä katsoin nämä kuvat tuossa päivä pari sitten läpi, ja tämä hymy ja tämä ilme oli mulle semmoinen, että tässä on kaveri, joka menee viiden joukkoon. Mä luulen kans, joo. Mä luulen kans. Mulla on semmoinen merkillinen kutina siitä, että mä tykkäisin, vaikka en sitten kerkeiskään hirveästi katsoa, niin tykkäisin tästä kaverista. En osaa sanoa vielä mitään, kun en ole yhtään jaksoa oikeasti kattonut. Joo, mutta voi olla, että menee kyllä pitkällä. Joo. Ja toi nuorten ohjaajakin on vähän semmoinen niin kuin ammatti, että siellä voi joutua. Hän voi vähän ohjata näitä nuoria niin, ja vanhempia siellä. Sitten on Heidi 21, nuoremmaksi menevä ikä, hän taitaa itse asiassa jopa olla nuorin. Joo, on porukan nuorin ja hän on myyjä ja en mä... Pirtsakan olonen kaveri ja nuoruuden innolla siellä menee ja hän on tosiaan niin kuin nuorin, niin en mä tiedä, onko sit hyötyä vai haittaa, mutta varmaan, no, toivotaan, että menestyy. Tässä tämä Sofia 27, joka on seuraava viihde- ja vaikuttamisalojen yrittäjä. Eli siinä on vähän lievästi sanottu, mä en tiedä, tiedätkö sä niitä taustoja, mä pikkasen lukasin. Kyllä mä vähän tiedän. Niin,
on Britanniassa töissä aikuisviihdesysteemissä ja muusta ja saattaa tehdä melkomoista säpinää sinne taloon. Toi on just semmoinen ihminen, ketä tuottaa sitä säpinää sinne, joo. Kyllä. Mutta mä en näe häntä voittajana. En mäkään näe suoraan voittajana. Sitten mielenkiintoisin nimi, minkä mä ihmisen tiedän, on Reo 49 kahdella eellä ja media-alan yrittäjä. Kyllä, tässä on, tämä on toinen mun suosikki. Siis ihan kasvon perusteella. Joo. Ja se on toisiksi vanhi, jos en mä oikein väärin katsonut näitä, hän on taatusti persona siellä isolla peellä. Kyllä, on ja semmoinen, niin kuin, en mä tiedä, pukeutuminen tuommoinen ehkä mustaa en paljon, mutta tuo väriä silleen niin kuin elämää sinne, että niin kuin hänellä on tuommoinen oma tyyli. Joo, ja nyt kun seuraava on Merve 26V, niin sosionomi, niin yhden, mihin mä kiinnitin huomioon, täällä on muutama niin sanotusti tavallinen nimi, niin kuin Laura ja Tuula, mutta sitten on näitä erikoisia nimiä paljon. On, erikoisia nimiä. Mervestä mä en nyt osaa sanoa muuta kuin, että on sivoton silmät ja niillä voi päästä pitkälle, jos osaa pelata pelinsä oikein. Mutta sitten on taas mielenkiintoinen nimi, Rutsbe 26, myyntineuvottelija. Se on vähän niin kuin tässä heitetään semmoinen Freddie Mercury tuohon tulille. Kyllä, kauheasti, juuri näin. Kauheasti aika lailla samaa puuta on, mutta kuvan perusteella semmoinen velikulta. Niin, kyllä. Toivottavasti saa säkenöimään porukan siellä, niin kuin siis tekemään niin kuin kaikenlaisia hulluja juttuja. Joo, kyllä. Sitten on Laura ja kirjanpitäjä. Ja hei, vielä tässä näin, ennen kuin mennään viimeisiin näihin kahteen, niin nyt on jännä systeemi, eli nyt saa juonitella ääneen. Se on kyllä aikamoinen juttu. Joo, kyllä. Ja Laurasta nyt, ei kai siinä, onhan, no en tiedä. Säntillinen, kun on kirjanpitäjä, niin säntillinen neititään rouva. Niin, sitten siitä päästäänkin Tuula 59 päiväkodin johtajaan, niin siellä on mielenkiintoista, niin kun katsoo ne ammatteja, niin on niin tosi paljon erilaisia. Kato, päiväkodin johtaja pistää nuorison niin. Mutta okei, kysymys kuuluu, mitä sä veikkaat, jos nyt pitäisi veikata, että ketä näistä aiheuttaa eniten niin kuin semmoista säpinää siellä tai kaiken näköistä? Mä en ensi alkuun Miikkaa meinannut, mutta mä voisin heittää, että Miikka, Nabats ja Sofia. Mä veikkaan myös, että toi Miikka näyttää vähän siltä, että se aiheuttaa jotain draamaa, ja sitten toi Sofia, mutta mä veikkaan, että mun oma veikkaus on, että toi Diana ja Sofia on aika lailla ensimmäisten joukossa, ketä lähtee pois. Tämä on vaan mun oma veikkaus, en tiedä. All right. Niin, voi olla, monesti nämä vanhemmat on, niin kuin tämä Tuula 59V, niin lähtenyt, mutta siellä on sitten tietysti niitä, jotka äänestää myöskin ihan sen takia, että pitäisi olla vähän tasapainoa, ettei ole pelkkää nuorta porukkaa siellä. Mä veikkaan, että voittaa ehdokkaat on mulle, jos kolme pitäisi valita, niin Kirsi, Marko. Voi olla, että jopa toi Reo. Joo, mä ottaisin Markon, Reon ja Nabasin. Joo. Siinä, mun veikkaus. Näillä mennään. Tämä on ihan semmoisella tunteella. Hei, kiitoksia kaikille, kun katsoitte tänne asti ja pistäkää kanavaa tilaukseen ja katsotaanpa, mitä kivaa saadaan seuraavaksi aikaan. Kiitos. Kyllä. Ja kiitti. Moi. Moro.